Tämän elokuvan nimi on Pets-elokuva. Mikä se oli? Pets-elokuva. Julkis. Osa 1. Niin, osa 1, joo. Niin. Ja kohta alkaa ehkä alkumusiikki. Ja tässä jaksossa tapahtuu tällaista. Kuinka kauan pitää vielä kävellä? Ei jaksa enää kävellä. Tarvitsen yösijaa jostain. Tuolla on jotain. Koskakohan mä löydän jonkun paikan, jossa nukkua. Mulla on niin nälkä jano. Ei jaksa enää. Oikeesti. Koska mä löydän jonkun paikan. Oikeesti. Mikä tässä on? Lepsi. Is this Pet Shop City? Täällä varmaan löytää jotain. Toivottavasti mä löydän jotain hyvää. Tai hyvän yösijan. Hei. Hei. Onks täällä yösijaa? On. No missään? Ei missään. Häh? No vitsi. Sulle löytyy ihan varmasti joku yösija. Ai jaa, no kiitos. Mutta sä oot aika outo. Ai jaa. Että on outo. Niin. Mä löytän sulle sun yösijan. Selvä. Tuosta talosta ylin kerros. Oikeesti? Miten sä viittit? No siellä on nyt ainut vapaa huone. Heippa. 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 Arka. Ainutko? Okei, se oli ainut. Selvä, aina käydään yösijaan. Onneksi. Johtaja ei ole vielä palannut. Muuten tuolla ei olisi löytynyt yösijaa. Mistä sä puhut? No kun täällä kävi sellainen tyttökoira. Tuu mun luokse. Mulla on sulle näytettävää yksi elokuva. Oi, mun ihana kaulakoru. Yksi elokuva, jossa on tyttökoira. Se voi olla se. Se on julkis. Selvä.
se elokuva nyt. No okei, me katsotaan elokuvaa nyt, niin saatte leikkiä ihan mitä haluatte. Revitään täällä. Okei, elokuva katsottu. Kyllä se näytti vähän sen elokuvan kohdalta. Mutta se on saanut potkut kuulemma töistä. Se on julkis! Julkis asuu meidän kaupungissa! Häh? Ai julkis vai? Tirp. Niin kuin tirp. Tirp. Meidän kaupungissa asuu julkis. Ihan oikeesti! Kuka se on? Se on yksi tyttökoira. Okei. Mennään kattoo sitä. Joo, mutta kerrotaan koko kaupungille eikä siitä. Joo, paitsi Pohjois-Navalle. No niin. Ei se ole enää melkein kaupunkia. Tai no on se tavallaan. Ja kalatkaan ei kyllä pääse oikeastaan. Käydään huutelemassa joka ovella, että täällä asuu julkis. Täällä asuu julkis! Täällä asuu julkis! Julkis! Saat jäädä. Julkis! Kaikki tulee. Kerrotaan tähän. Julkis asuu täällä. Paitsi päiväsotilaiset ei kyllä varmaan täytyy tulla. Ottakaa hetki. Niin, nää tulee. Poliisit ei ehtinyt tulla. Ajaa, harmi. Okei, käy pyytämässä se ulos. Hei, mitä asiaa? Voiks tulla ulos? Miksi? Mä aloin jo kotiutua tähän huoneeseen. No tuu nyt. Okei. Häh? Mikäs kaikki on täällä? No kun sä oot julkis. Pääset YouTubeen. Häh? No joo. No okei. No niin. Tervehditään melkein kaikkia. Tai no, meidän kaupungin tavallaan julkiksia. Tässä on tavallaan meidän kaupungin julkikset. Mä. Jaa. No oikeesti. No hei, mä oon. Siitä on niin kauan, kun mä kuulin viimeksi mun nimen. Mä en muista sitä. Mulla on käytetty elokuvissa niin paljon uusia nimiä, että mä en muista oikeesti. Harmi. Mä oon Riia. Sitten seuraavat. Hei, odotas hetki. Seuraavaksi on tällainen, se on ihan tavallinen kaupunkilainen, paitsi että se on tavallaan, se on aika suosittu lentäjä kuitenkin. Hei, mä oon Riku. Sitten tässä on se siellä bussissa ottaa noita lippuja tai antaa niitä lippuja ja silleen. Ja sen nimi on Ansku. Moi, mä oon Ansku. Ai. Hyvä. Sillä on kivat sellaiset lasit. Seuraava on kaupan myyjä. Sen nimi on Bambi. Ai, hei. Hei. Sitten se pääsken suuri lentäjä, sen nimi on vaan, en mä muista. Mikä sun nimi oli? Mun nimi oli Green. Ai, okei. Kiva nimi. Sitten tässä on kuuluisat rullaluistelijat Chirp ja Tirp. Tai no mitkä nyt olikaan. Oikeesti.
Ja lääkärit. Ja toisiksi kuuluisin Lepsitissä oleva. Se oli ennen semmonen ilkeä, mutta nyt se on aika kiltti sellainen. Ja se on just poliisi. Ja sen nimi oli. Mun nimi oli Haukku. Haukku. Kiva nimi. Mä tapasin sut tänään. Ai niin joo. Häh? Mikä musiikki on? En mä tiedä. Mä aina arvostelen kaikki elokuvia ja kattelen elokuvia. Ja toi oli Smurfi-peli iPadissa. Ai joo. Ja muuten arvaamisen mä näin yhden elokuvan, jossa joku koira heräsi 8 ja sillä oli perhe. Ja sitten yksi koiran piti mennä 6:30 mukaan jonnekin, vaikka se heräsi vähän yli 8 sitten kanssa. Ai jaa. Mut sitten siinä on kyllä tekstit, että 8:30 ja 9, niinku silleen. Ai jaa. Kiva. Jatkuu.